Morjens! Tehdään tässä jaksossa kemppiperä ratapemariin. Syy on tietenkin se, että driftingissä sellainen tarvitaan ja ilmeisesti toimii radallakin ihan kohtuu ok. Kokeillaan sitä. Tullaan tekemään se joka tapauksessa digillä. Katsotaan kuin se onnistuu. Siinä se nyt olisi. Ei mikään maailman mukavin ottaa tällä tavalla ulos. Antaa se nyt hetken aikaa siinä valua. Tästä me nähdään, että meillä on pikkuinen haaste tuossa edessä. Eli tää hammasratas, kun tässä on tiheämpi välitys, niin on vähän niin kuin paksumpi tässä suhteessa kuin mitä tämä alkuperäinen oli. Ja se aiheuttaa taas sitten sellaisen haasteen. Testailin jo vähän, että miten tuo kolvi tonne mahtuisi, menisikö se tonne, mutta sitten nämä saattaisi ollakin jo haasteellisia. Eli että sen saisi hitsattua tuossa paikallaan. Eihän se olisi iso homma purkaa tää juttu ja tuosta ottaa toi koko hammasratas irti ja tehdä tää homma pöydällä. Tässä ei oikeastaan mitään muuta ole kuin että tiivisteet menee uusiksi. Ja ne on 10 kappale toimitettuna, 30 ehkä kotia. Niin eiköhän se ole paras purkaa nyt vaan kuitenkin tää. Tosi moni tekee tän tietenkin aivan jopa ihan autossakin kiinni ollessa. Niin tekee tän hitsauksen ja varmaan onnistuu siinä ihan hyvin, mutta mä en oikein usko, että mä saan siitä tehtyä hyvää. Joka tapauksessa antaa tuon valuut tossa ja koska tämä on jo valmiiksi täysin entinen ja käyttökelvoton, niin mä voin tällä vähän tehdä jo säätöjä ja testailla, millaisilla säädöillä toi saatais menemään. Eli mä voin tässä vähän harjoitella. Nyt se pitäisi puhdistaa kunnolla. Mä oon tähän Motoxin brake cleaneriin löytänyt
käyttöturvallisuustiedotetta ja ne sanoo näistä, että pitää olla aika tarkkana, jos näillä puhistelee kappaleita ja hitsaa sen jälkeen, niin voi haihtua jotakin aika myrkyllisiä aineita, joten ehkä me ei laiteta ja tiskataan se tuossa asetonilla vaikka. Seuraavaksi käsittelyssä olisi vielä tuo polttaminen, eli poltetaan kaikki öljy ja lika sieltä pois ennen kuin aletaan hitsailemaan. Sitten varmaan vaan kokeilemaan. Tästä mun koneesta lähtisi 2500 amperia, mutta mulla on kahva pelkästään 170. Yritin siihen vähän etsiä tietoa, uskaltaisiko tällä mennä vähän yli siitä lukemista. Ja mielessäni sitä kuvittelin kysyväni joltakin ammattilaiselta ja ajattelin, että vastaus varmaan on, että kyllä sä 200 voit lyödä ihan huoletta siihen. Mennään lyhyillä sykleillä ja kuitenkin mä haluan siihen aika paljon virtaa. No jo jotain, ne ei ole mitään ihan perusteräksiä. Joku esilämmityskin voisi olla ihan toimiva. En tiedä. Pitäisiköhän toi kuppi vaihtaa. Varmaan, eikö 7 varmaan olisi joku hyvä keskiverto. Ja mä en halua näitä mun hienoja kalliita linssejä ja Pyrex-laseja alkaa tässä tuhoamaan. Todennäköisesti se roiskii takas sieltä, niin mennään ihan tämmöisellä perussetillä. Ai niin, nyt muuten joo, mitä taas kaasuvirtauksetkin. Mä en yhtään luota tähän Albe-pulloon. Tää on tullut todettu, että tää mittari, tää asteikko mitä toi antaa, se on aivan täysin pielessä. Se ei ole sinne päinkään, nämä lukemat pidä paikkaansa tossa. Eli aina täytyy mitata, olla joku oma tällainen mittari, paljon tulee sitä kaasua sieltä. No joo, kaasuvirtaus on joku 8 litraa. Se varmaan voisi mennä allekin, mutta kun amatöörihitsari täytyy aina vähän varmistella ja se haittaa. Menkö sillä 8? Mitäs me tohon laitetaan? Niin joo, tuosta postflowsta jännä efekti. Musta tuntuu, että kun pedaali nostaa, niin se tekee pienen katkoksen. Se katkaisee virtauksen hetkeksi kokonaan ja sen jälkeen aloittaa tämän postflown. Aika outo. Pidetään sekin niin kuin suhteellisen reippaana, jos me pannaan paljon virtaa, niin mitäs muuta tässä nyt voisi? Pitäisikö lähteä kokeilemaan jostain? Niin mulla on toi pedaali, niin mä voin sitä vähän säätää. Pannaan se 200 suoraan tuohon. Jes, mennään sillä. Okei, pieni polkaisu ja se sulatti heti päät pois tuosta yhdestä hammasrattaasta. Riittäisiköhän vähän vähempikin virta sittenkin. Joo, ei paha. Teho ainakin riittää ihan todella hyvin. Nyt on 150 amperia ja poljin pohjassa. Jonkin verran tuolla näkyy noita epäpuhtauksia vielä, siellä jotain öljyykin, mutta ei ne ainakaan sieltä alkanut roiskua. Näyttää siltä, että vielä vähän vähempikin teho riittäisi. Ehkä pudotetaan vielä vähän. Nyt olisi kaikki nurkat sulatettu kiinni ja mä oon ihan tyytyväinen. Tuolla vähän ehkä semmoista
reunahaavaa, varmaan liikaakin tehoa tuossa. Niin se tuntuu tuohon sulavan ja sitten seuraavaksi tehtäisiin tuohon se levy keskelle ja totta kai toiseltakin puolelta tehtäisiin tämä homma, mutta tää kun on harjoituskappale, niin näitä nyt on turha harjoitella sen enempää. Joo, toisaalta turha ehkä lähteä levyykään tuossa miettii. Yksi mitä me voitaisiin tietenkin kokeilla, että pystyykö tämän reunan hitsaamaan myös tosta. Siinä olisi ihan hyvä varmistus vielä. Kyllähän se sekin näyttäisi onnistuvan, eli tähän valuunkin pystytään kyllä vielä varmistamaan sitä tänne. Tällaista vinkkiä mä sainkin tuossa kavereilta jo ennakkoon, että nämä akselitumpit pitäisi olla ehkä tässä paikallaan silloin kun ton hitsaa. Tai muuten ei välttämättä enää mene paikalleen. Tiedä johtuuko siitä, että tämä ratas ei ole välttämättä oikeassa asennossa tuossa tai jostain muusta. Mutta niinhän se näyttää käyvän joo, eli tämä ei enää mene. Tässä tapauksessa siitä ei tietenkään ole mitään merkitystä, kun tämä on muutenkin hajalla ja tämmöinen harjoituskappale, mutta tämä on muistettava. Akselitumpi tehottomasti paikalle, jotta rattaat pysyy oikeassa asennossa hitsauksen ajan. Lähdetään seuraavaksi vaan purkaan tätä suoraan auki. Turhaan me harjoitellaan tätä enää yhtään enempää. Ja otetaan toi pöydälle ja puretaan se. Sitten me tehdään vaan sama puhistuskäsittely tälle kuin sille toisellekin. Nyt on kaikki puhistettu ja akselitumpitkin muistettiin laittaa paikalle. Lähdetään vetämään noita nurkkia kiinni. Tehdään vasta sen jälkeen se levy tuohon keskelle. Nurkat olisi siinä nyt tehtynä. Näyttää ihan hyvältä. Täytyy antaa se vähän jäähtyä ja tehdä lisää ehkä asetonilla pesua sille. Tuolta vielä jostakin puskee öljyä tonne sekaan ja ei voida oikeastaan jatkaa ennen sitä. Mutta joo, ei se haittaa. Mä sain nuo nurkat tehtyä ja myös nämä kulmat ihan ok. Nyt voidaan tässä välissä tehdä ne peltilätkät ja antaa ton jäähtyä. Tämmöiset palikat niistä tuli ja tonne se pitäisi napsahtaa ihan jees, eli vähän sitä taivutin, jotta se kiertää ton akselitumpi, ehkä jopa enemmänkin olisi voinut, ettei vaan enemmänkin itse asiassa voitaisiin taittaa, ettei se vaan käy niin, että me hitsataankin akselitumppi kiinni tähän. Semmoinen riski siinä on, kun tosta lähtee sulattelee ihan huolella. Ehkä me vähän taivutetaan sitä lisää.
Eli tää ei ihan riitä. Tää on 5 millistä terästä. No niin, nyt se on melko täydellinen, eli se ei kanna akseli tästä tumpin päistä, vaan tosta keskeltä. Joo. Eihän siinä. Tää varmaan tehdä niin, että hitsataan sitä alkuun ja otetaan nämä akselitumpit siinä vaiheessa pois. Ehkä ne pysyisi jo nytkin kyllä paikallaan ilman, että nämä on siinä, ettei oteta sitä riskiä, että hitsataan vahingossa kiinni nämä akselitumpit tuohon. Se olisi valmis. Kyllä mä ihan tyytyväinen tuohon nyt olen. Aika hyvin sai sulamaan. Huomaa vaan, että tosi kovia materiaaleja nämä, eli jotenkin se halkeaminen tuntuu olevan varmaan semmonen haaste tossa. Mutta ei mitään roiskeita eikä mitään ihmeempää, vaikka täältä välillä vähän yritti tuota öljyä puskeekin, niin aika hyvin tuossa pärjättiin ja molemmin puolin nyt tehty. Luulen, että se on aika hyvä. Nyt se on siinä jäähtynyt ja muuten näyttää varsin hyvältä, mutta tuo kohta, mistä se liittyy täällä tuohon valurautaan, niin molemmilla puolilla pieni tommonen kräkki. Näin jälkikäteen ajatellen sitä ei olisi kannattanut tähän valuun lähteä liittämään ollenkaan, sitten ei mitään hyötyykään ole. Mutta joo, varmaan joku hitsari tänne olisi oikeastaan jo tiennytkin, että näin sinä tulee käymään valuraudan kanssa. Siihen olisi varmaan omat lisäaineet ja menetelmät. Mutta kokeillaan saada tuo kräkki kuitenkin kurottua kiinni, ettei tästä nyt mitään alkusäröä siihen jää. Ja lämmitetään, pannaan vähän lisäainetta ja mä luulen, että tuosta koneestakin saa jonkun tällaisen rampin ajettua alas, että se hitaasti sitä päästään jäähtymään. Tai sitten tehdään se vaan tuolla polkimella. Luulen, että sekin onnistuu. Tältä näyttäisi lopputulos. Aika hyvä. Ei näy kräkkejä missään eikä myöskään hitsausroiskeita. No nyt meidän täytyisi laittaa nippuun tää systeemi taas takaisin. Mä irrotin nämä ruuvit tietysti enempi ajattelematta. Nyt kun sitä asiaa on vähän tutkinut, niin nämä ruuvit varmaan vaihtaa, koska nämä kiristetään siihen pisteeseen asti, että ne venyy, eli menee vähän niin kuin plastiselle puolelle. Ja ruuviliitos tässä suunniteltu tietenkin niin, että tämä kitka tässä pintojen välissä täytyy niin kuin kantaa se koko homma, eli siitä syystä se vedetäänkin tosi tiukkaa. No, teeskennellään nyt, että mä vaihdan nämä ruuvit, koska mä aion käyttää nämä kuitenkin nämä samat. Näitä ei ihan helpolla nyt sitten kuitenkaan löydä, mutta totta kai puhistetaan pinnat. On tosi tärkeää, että momentit vedetään kiinni sillä tavalla, että ne on joko öljyttynä tai ei öljyttynä, ja se pitää tietää, sillä on merkittävä ero tuossa kiristysmomentissa, ja tässä tapauksessa kun siihen laitetaan kierrelukite, niin siellä ei tietenkään silloin öljyä ole, eli se täytyy hyvin puhistaa. Sitten on vähän kahta koulukuntaa, että vedetäänkö se suoraan jollain napsumomenttiavaimella johonkin ja annetaan olla, vai sitten, eli sellainen tapa olisi, että se vedettäisiin 100 Nm, jonka jälkeen vielä pyöritetään 50 astetta pidemmälle. Mä varmaan lähden sitä kokeilemaan nyt sitten. Ja täytyy toivoa, että se riittää ja se on ihan hyvä. Sen verran lueskelin asiasta, että ihan hyviä kokemuksia kyllä se siellä on pysynyt sitten siltikin, vaikka niitä ruuveja ei ole vaihdettu. Laitetaan siihen myös vähän lujempi kierrelukite. Eli normaali lukitteet on semmoisia avattavaa sorttia, niin tähän tulisi nyt sitten semmoinen, mitä ei ole tarkoitettu purettavaksi.
nyt on pinnat puhdistettu eli näiden välistä kitkaa tässä tavoitellaan. Se on tämän koko homma ydin. Ruuvit on myös puhdistettu asetoonilla. Kumihanskat ei tykkää, no nitriilikumia, ne ei oikein tykkää tosta. Ne ei kestä tinneriikää. Mutta joo, se on nyt harjattu ja sitten lähdetään laittamaan katsotaan, mun käsittääkseni tämä pitäisi mennä, mä uskon, että se menee ilman lämmittämistä. Jos ei, niin me voidaan laittaa vaikka hetkeksi uuniinkin tämä kappale ja sitten lyödä paikalleen. Ihme, että tuo asetooni ei onnistunut vielä puhdistamaan kunnolla, eli no edelleen vaatii. Näin paljon lähtee vielä öljysiä, eli nämä täytyy nyt kokeilla sitten, lähtisikö se tällä cleanerillä. Tuossa näkee nyt vielä eron kunnolla puhdistettu ja ei kunnolla puhdistettu, niin tässä on selvästi vielä öljyä ja rasvaa jäljellä. Okei, valmista tuli. Kaikissa on nyt merkki. Eli ensin vedettiin siihen satkuun, siitä merkki ja sen jälkeen toi 50 astetta tämän avulla. Ja semmoinen perstuntuma tähän kyllä on, että kyllä se aika lailla oikein on, että kun on paljon kaikenlaisia ruuveja kiristellyt ja sun muuta, niin tää tuntuu tosi oikealta. Jossakin ohjeessa on, että 110 vedetään ja se riittäisi. Mä oon sitä mieltä, että 110 ei riitä mitenkään tähän vaan se vaatii tosiaan vielä enemmän. Mutta joo, luotetaan siihen ja uskotaan, että se olisi nyt tolla hyvä. Toivotaan niin. Tuon verran taisi just olla se öljytilavuus, niin lyödään ne tässä vaiheessa sisään.
kaikki on nyt siellä kiristettynä rannemomentilla ja voidaan laskea auto alas. Mutta laitetaankin toisenlaiset renkaat, nimittäin tuosta naapurin rengasliikkeestä ilmaiseksi Romu nastarenkaat löytyi. Siitä ehkä vähän tuossa ensi jaksossa enemmän. Tällainen projekti tällä kertaa ajallisesti tähän kuluu noin muutama ilta aikaa. Jatketaan ensi kerralla jostain muusta aiheesta. Moro! Täällä ollaan nyt Vantaan radalla.